Moi! Me kuvataan tänään Outoja tapoja 2. Eli meillä on 1 joskus ihan meidän alkuaikoina tehty. Tuli vuosi sitten. Niin. Et se voi käydä katsoa, jos kiinnostaa. Joo, laitetaan tähän semmonen, mistä voi painaa. Haluan katsoa sen. Mä teen aina silleen, että jos mun kännykkä on lataamassa, niin sit mä ottaen sen hetkeksi pois ja vaikka niinku laittanut jotain viestejä silleen niinku vaikka snapännyt. Ja sitten mä oon niinku lähtemässä, mut sit mulla on niinku tuli 5 minuuttia aikaa. Sit mä katson akkuun, 99%. Laitetaan lataamaan, koska se 1% on niinku tosi tärkeä lataa siihen. Mulla on semmonen outo juttu, että useimmathan repii jotain huulia tai hiuksia tai en mä tiedä jotain, mut mä revin mun kulmakarvoja ripsiisi, mä revin niitä irti. Jos mulla on tylsää tai mua ahistaa tai jännittää tai jotain, niin minä revin ripsiä ja kulmia. Aina kun mä katson tätä sarjaa ja sit siinä on tapahtumassa jotain, niin kuin jotain tosi noloa tai niin kuin niille henkilöille noloa tai jotain jännittävää tai joku tyli on tappamassa jotain, mä pysäytän sen mua silleen, että ei ole tehnyt tai jotain tommoista. Ja mä tuli joo siinä 5 minuuttia silleen, että mä haluan jatkaa tätä sarjaa, koska mä tiedän, että tosta tulee käymään noin. Sitten mä jatkan sitä ja sit mä selviydyn siitä. Ei, et sä voi tulla nyt siihen, siis et sä voi, mene pois. Mä en kato tää. Siis kaikki valittaa mulle tästä. Siis jos mä laitan leivän pahtimeen, niin mä laitan sillä aikaa ja voi niinku valmiiksi ja veitsen siihen, että mä saan sen heti sen pahtimeen viereen. Sit kun mä kuulen, että se leivän pomppaa, mä juoksen siihen pahtimelle. Ja mulla on ihan hirveä kiire voidella se, että se voi kerkeä sulaa siihen silleen hyvin. Tai margariini, mitä liian onkaan. Aina kun jossain salilla tai kuuntelen musiikkia tai juoksumatolla, niin se on aina pakko olla tasanumero. Esim. Musiikin niinku lujuus, sen on pakko olla 20, se ei voi olla 21 tai 19, ei. Tai juoksumatolla sen nopeus, se ei voi olla 9.1, se on pakko olla 9.0. Tai sitten seuraavallinen vaihtoehto on 9.5 tai 10. Jos mä katson jonkun Periscope-lähetystä, niin mä en ikinä katso sitä, vaan mä pidän sitä vähän niinku radion, että mä kuuntelen ja sit mä teen kaikkea muuta täällä mun huoneessa. Aina niinku aamuisin tai iltaisin, jos niinku joku tulee mun huoneeseen tai jotain, ja sit mä en niinku jaksa puhua tai niinku vastaa tai niinku tehdä jotain niinku sillä asia, mitä se henkilö on tullut sinne tekemään, mä en sitten nukku vaan. Hanna, tuu nyt peseen noin sun astias. Etkä se nyt nukuu. Jos ulkon paistaa aurinko sille, että se tulee mun ikkunoista sisään ja mun huoneessa on pölyä täällä ilmassa. Auringon valo tulee ikkunasta sisään ja täällä on pölyä. Ja kun mä näen sen, että täällä on niin paljon pölyä, niin mua alkaa ahistaa. Mun on pakko päästä pois, mä menen vaikka salille tai kaverille. Mä en pysty olla mun huoneessa sillä hetkellä. Kiitos, kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsit tästä. Ja tilatkaa meidän kanavan, jos et ole jo tilannut. Ja nähdään ensi videossa. Heippa! Ei just kuole. Kyllä. Kotittaa ihan hekään. Ikinä katso, sit tuolla menee ambulanssi. Ei oo mä tykkä mieleen kuolee.